tehdä pakkaus kotia kohti. Ollaan menossa pari tuntia ajettu, ollaan vähän Austinin ulkopuolella. Hieno, tässä menee useampi tunti, koko päivä pitäisi ajaa. Katsotaan mitenkä lasten käy. Vihdoin päästiin kotiin tänne heidän Texasin kotiin. Yli 10 tuntia kesti ajaa. Mutta nyt ollaan perillä. Nyt vaan napataan tuolta autosta kaikki, että niin, mitä tullaan tarvittamaan tässä. Kaikki arvokas pois tuolta. Sitten suihkun kautta nukkumaan. Täällä on huomenna, että pitää käydä viemässä tuo peräkärry pois huomenna. Ja sitten mennään katsomaan jalkapallo-ottelua. Että mikä siellä nyt Italia ja Englanti taitaa olla. Tässä on kaverin auto säilössä. Mutta tässä kohti nukkumista.